Morjesta. Ajattelin tehdä pienen käytännön vinkin, että miten valmistetaan nuudeleita ilman kattilaa. Kaikki tapahtuu silleen, että tarvitset keittolautasen, pussin nuudeleita ja tietenkin mikroaaltouuni. Ja tietenkin vettä. Aloitetaan sillä tavalla, että leikataan nämä nuudelit. Just näin. Sitten laitetaan nämä tähän sekaan. Sitten tää liemi. No hemmetti. Oho, sä ruiskasi oikein kunnolla. Noni. Meillä on nytten kaikki nämä nuudelit. Tässä näin. Seuraavaksi laitamme vettä. Siinä meillä on vettä. Ainakin puolilautasellista kannattaa laittaa, ettei se roisku tuolla mikrossa. Ja mitä me tarvitsemme on haarukka. Ja tällä sitten sekoitellaan nätisti. Sitten laitetaan mikroon 1,5 minuuttia. Ja sitten välillä käännellään ja toiset 1,5 minuuttia. Jos ei ole nesteitä, se on 3 minuuttia. Ja näin sitten valmistui nuudelit mikrossa. Ei tarvinnut kattilaa lainkaan.